Parki sille menee ja Pukki! Lavalle! Älä jää pukin jalkoihin, tulee ohi susta. Suurinta se pukki. Onko tuo oikea? Hyvää iltaa, hyvät ystävät. On ilo tulla ja nähdä Kemijärven tori taas väkiä täynnä. Te olette varmasti odottaneet minua tänne tänä iltana saapuvaksi. Ja kyllähän mä tuon Petteri kanssa tuli. Eihän se ollut kuin yksi poron kusema vain, kun se raivas itsensä tänne. Mutta mitä se tuo muori täällä tekee? Eikö sä luota enää minuun? En tuota oikein tiiä. Piti lähti perhän kattoon. Epäiletkö sinä jotakin? No enhän minä muuta, mutta kun on naapurit sanoo. Mitä kuljet Vieropalkisissa joka joulu? Vieropalkisissa? No pitäähän minun ajokkaita kattoo, missä ne on siellä. Häätyy, mutta sivuhommia. Jaa, sivuhommia. Luuletko, että mun uskon? Kuulemma salarakas. Ai salarakas! Mikä se semmonen on? Hei.